ensimmäinen muistikuva siitä, kun hissi oli asennettu, niin lapsenlapsi tuli katsomaan ja saman tien olikin sitten koko naapuriston lapsikatras täällä ja niitä oli 4-15 lasta jo tuossa hissillä ylösalossa. Kyllähän tietysti tällaista asiasta mielellään tiedottaa muillekin, että hissi on kuitenkin tämmöisessä tilanteessa, missä me vaimon kanssa ollaan, niin aika tärkeä. Ikähän ei ole pelkkä numero. Että kyllä se tuo muutakin mukanaan, niin kuin kaikki tietää. Kyllä minä ainakin ja vaimokin varmaan niin kauan kotona ollaan, kun suinkin pystytään. No me ollaan asuttu Espoossa vuodesta 71 alkaen, muutettiin tänne ja tässä samalla paikalla. Hankittiin täältä semmoinen vanha kesähuvila, joka sitten vähitellen rempattiin ja nyt valitettavasti 5-6 vuotta sitten purettiin. Tilalle tuli sitten nämä asurakennukset ja täällä nytten koitetaan sopeutua näihin uusiin ympyröihin. Talon suunnittelussa oli yksi lähtökohta, että siinä on hissi. Useitakin tarjouksia pyysin ja useissa hisseissä oli niin, että siinä olisi pitänyt sitten hissikoneistoa varten laittaa semmoinen toista metriä syvä monttu, jonne olisi sitten asennettu jotain vempeleitä. Mutta tässä tämän hissin pohjan alla niin se kuopan syvyys on 15 senttimetriä. Tulee äkkiä, jos talon pohja kaivaa monttuja, niin tietää, että sinne tulee vesiongelmaa ja salaojien kanssa saattaa tulla ongelmaa. Tämä on siitä hyvä. Tietysti hissi nostaa, uskoisin, että se nostaa talon arvoa. Mutta meille se nyt ei ole sillä tavalla oleellinen kysymys, koska nyt tässä varmaan eletään niin loppuun asti, niin kuin sanoin.